paljon molemmat alustajat. Seuraavaksi siirrytään tähän keskusteluosioon ja tehdään niin, että puheenjohtajana tulee toimimaan Sauli ja annan hänelle samalla ensimmäisen kommentin, niin voimme sitten jatkaa kysymyksiin. Kiitos. No niin, tämä oli aika koska sanon mykistävä tämä Antti tässä, eli mä vedän kyllä sen johtopäätöksen, että toi kysymys, joka oli siis aluksi siitä, että saadaanko me nyt tässä tähän maanlaajuiseen ongelmaan ratkaisu, niin kyllä tuosta sai sen käsityksen, että ei saada. Sori vaan, mutta 3,5-4,5 miljoonaa menee ja tämä ei edisty pätkääkään tämä meidän edistyy se kuitenkin 102 miljoonalle ihmiselle. No kyllä se näin tietysti tällä alueella, mutta jos me puhutaan tästä maanlaajuisesta ongelmasta. Voi. No okei, pari kysymystä. Nyt se on, mä ymmärrän oikein hyvin, että juuri näin se on, että jos meillä ei ole standardia, niin miten tästä voidaan niin kuin selvitä mihinkään tästä asiasta. Mä olen tosiaan, niin kuin kerroin, niin ton merenkulun puolella touhunut ja siellä on yksi semmoinen systeemi, mitä mä tässä mietin, miten asioita on siellä päin hoidettu, semmoinen kuin elektroninen merikortti. Niin se on tällainen iso tietovarasto, siellä on kaikki maailman meret ja kaikki väylät ja merimerkit ja muut tämmöiset, ne on siellä tietovarastossa. Ja on luotu standardi, YK:n alainen International Hydrographic Office loi sellaisen standardin, jossa se kuva, missä muodossa se tieto pitää olla siellä tietokannassa ja sitten kuinka se sitten esitetään, kun se tulee tämmöiselle läppärille, eli tavallaan tämä käyttöliittymä, siinä oli tiettyjä standardeja ja sitten oli vielä standardi sille, että miten se tieto siirretään paikasta toiseen. Ja sen jälkeen kenttä on auki, tehkää näillä spekseillä toimivia systeemeitä ja valmistajia on maailmassa kymmeniä ellei satoja, jotka hyödyntää tätä standardia. No, tämän lisäksi on vielä sitten viranomaiset, jotka huolehtii siitä, että se tieto on niin kuin oikealla tavalla tallessa ja sitä ei kuka tahansa pääse päivittämään. Mutta tämä nyt vaan esimerkkinä siitä, sä haluat vasta kommentoida. Sen verran kommentoin, kun olen täällä, että olen käynyt asiakastietolaista niitä sähköisistä asioinnista sosiaali- ja terveydenhuollossa osumassa eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunnalle sen 5 vuoden aikana 3 kertaa muistaakseni. Joka kerta sanon, että tehkää standardi, älkää niinku tehkö tämmöistä järjestelmää. Aina kehkätään hyvä keskustelu ja sitten hallituksen esitys neuvottomattomana läpi. No niin, eli mun kysymys oli nyt se, että mikä on se teidän, sanotaan semmoinen, että tuossa olisitte nyt Virossa tämä on keskitetty tämä systeemi ja tuossa kuultiin, että tämä on systeeminen tämä vika. Niin miten tämä systeemi nyt sitten, jos olisi kaikki valta, niin miten se muuttuisi? Miten se pitäisi muuttaa ja kenen se standardi pitäisi nyt Suomessa tehdä? Kellä se pallo on tällä? No, jos tullaan eduskunnan vieraana, niin ensin pitäisi aloittaa täällä talossa se muutos, että siis eduskuntahan tässä nyt ensin jopa... Tässä me yritetään sitä koko ajan täällä. Se standardi pitäisi niinku järjestää sillä tavalla, sehän on asiantuntijoiden tekemää, niin kuin, se on varmaan kompromissista, mutta kun maailmalla on tällaisia nyt olemassa aika lailla valmiita, että ei tässä nyt tarvitse lähteä. Siis meillä on vähän semmoinen ajatus, että kaikki pitää keksiä täällä, mutta tähän on olemassa ihan valmiita pohjia, mistä sitten pystyttäisiin tämä tekemään. Mutta sitten se pitäisi, niin kuin, ja nyt tietohallintolaki antaa tähän mahdollisuuden, joka viime vuonna tuli, että siellähän voidaan, VM voi tehdä asetuksen tästä asiasta. Tämmöinen on se tietty juttu ja sitä ei ole vaan vielä oikein käytetty, mutta mun mielestä siellä pitäisi tuoda sellainen asiantuntijaporukka, siis lääkärit, jotka ja ottaa ne valmiit pohjat tuolta maailmalta. Ei tämä ole niin kuin mun mielestäni niin kovin vaikea, mutta mitä Lassel ammattilainen